Hei, mitkä on Lassi? Mitkä on ehdot? Kuolee hajus. Mitkä on ehdot, että mä saan työn takas? Ai mitä? Mitä? Et sä nyt samaa työt saa. Kun mä luulin. Tiedätkö, jutut nyt on mennyt niin huonosti, että joudut varmaan taas muuttaa. Mitäs menee muuten perheen kanssa? Mä aini silleen, okei. Mut kun mä ei kiinnosta, kun toi en oo saanut keltäkään munaa, kun minä homo olen. Sähän mut esittelit sinne homoklubiisi. Mutta ei sitä sen enempää. Mutta nyt minä joudun tästä poistumaan, en menkään enää ikinä. Pakko kyllä kiittää viimeisestä. Se oli tosi kiva. Joo, se oli. Se oli tosi, tosi kiva saada vähän vanhempaa päältä. Okei. Sairas. No mitäs vittua? En mä oikein. Mä ajattelin, mä vähän tölleen sun ihra pyörässä tossa. Tähän nuoris on meillä. Kaikki vaan pois, niin. Klok. Mä en osaa lukea englantia. Paikannettu superkyllä. Ebola paikannettu. Hei te, sinä superkyrpä. Minun nimeni on Liisa, mutta myös koodin nimeni on P. Illunen. Ja minulla ei ole kyrpä, jos sinulle heräsi mieleen. Mutta minulla on sinulle hieno työtarjaus, jos sinua kiinnostaa. Kannattaa kirjoittaa paperille. Mä kerrotan vaan kerran. Paperille nyt heti. Joo, paperille. No niin. Pitäisi tänne paikkaan mennä tähän kellonaikoon. Sitten. Tänne, tähän aikaan, tämä osoite. Mitä? Turpa kiinni. Tähän osoitteeseen täältä. Hitaammin, mä en saa tätä kirjoitettua. Turpa kiinni, mä yritän kirjoittaa tämän. Sitten noin. Vittu saatana. Ja muutenkin, että saadaan hyvin rahaa. Kannattaa niinku jää. Älä unohda, sinä olet supersankari, tai jos sitä väität olevasi, mutta kaikki. Ja muuten mä näen sut myöskin. Mutta sinulla on 50 tuntia aikaa miettiä siellä. Ajattele.